vuonna 2018 niin mä sain kuulolaitteet, ja koska mä oon tämmönen suunnittelijaplanttu ja aina ollut aika tarkka niin kuin omasta tyylistäni, niin sit kun sä laitat tollaset korvien taa tollaset apuvälineiltä näyttävät hökötykset, jotka ei oikein tunnu sopiva siihen sun omaan luukkiin. Mulla ei ollut edes hiuksia, mihin mä olisin niin kuin pystynyt ne peittämään. Niin se oli ensimmäinen vapaa päivä, kun mä Tervakoskella, Tervakosken pajallani, niin otin kuulolaitteet korvien takaa ja iskin ne siihen pöydälle ja päätin, että nyt näillä on pakko tehdä jotain. Että mä haluan tehdä näistä enemmän itteni näköisesti. Ja sitten mä olin paljon käyttänyt nahkaa työssäni aikaisemmin asustesuunnittelijana. Suomalaiset tosi ohutta poron nahkaa, mitä käytetään käsineissä, niin sitten mä teen sellaiset tavallaan pienet käsineet niiden mun kuulolaitteiden ympärille. Nahan hyvä ominaisuus on se, että se ei resonoi ollenkaan sen kuulolaitteen mikrofonien kanssa. Eli siihen ei voi mitään suoraa kovaa materiaalia siihen kuulolaitteeseen laittaa. Mä tein ensin sellaiset niin kuin pidikkeet, semmoset pienet kuulolaitehanskat, mihin mä laitoin koru ja sit roikkuu, jotka mä yhdistin mun korvaa. Ja mä muistan, kun mun tytärpuoli tuli pajalle samaan aikaan, kun mä olin saanut sen ensimmäisen proton ikään kuin tehtyä. Ja mä olin ihan innoissani, että ei voi olla totta, että mitä mä oon keksinyt. Ja mulla iltakaan puhuttu siitä jälkeenpäin, että hän muistaa sen sun ilmeen, että vau, että nyt mä oon keksinyt jotain uutta, jotain tosi hienoa. Ja se, että mä katsoin itseäni peilistä, niin mä en enää nähnyt niitä kuulolaitteita, vaan mä näin ne korut. Kuulolaitteet oli muuttunut niin kuin osaksi sitä mun olemusta, ne ei näyttänyt enää apuvälineiltä. Eli silloin mä ajattelin, että mä olin tehnyt, mä olen tällaiset, niin kuin, tehnyt kuulolaitteista korvakorut. Mutta se tuli ihan siis puhtaasti, syntyi niin kuin omista tarpeista, omasta lähtökohdasta.